Hei kaikille. Mä en ole täysin varma, että onko tämä päivä nyt mennyt mun osalta jo niin pitkälle, että näenkö mä nyt täällä vähän omieni. Seiso. Joo. Pakko kai se on itselläkin. Elikkä mennään seuraavaan ohjelman numeroon. Kyllä vain. Mä en saanut susta mitään tietoa, mitään esitietoa. Kuka sä oot? Mä oon Seven Chaos Wings ja tuttavallisemmin Seve ja edustamassa täällä bändiäni Myrkkyharakkaa. Myrkkyharakka. Tuolla meidän esitiedossa luki jotain ihan muuta, mutta myrkkyharakka, mikä se semmonen on? No tää bändi laitettiin pystyyn vuonna 2022. Rumpali Ea Omnissia keksi tän nimeä. Ja sit siinä kävi silleen, että mulla oli maaninen jakso päällä ja kuukauden verran istuin aamusta yhden kitarakädessä ja tein vaan biisiä, että en nyt alusta asti lähtenyt kuukauden aikana tehty, vaan siellä oli riffejä, jotka on matkan varrella jäänyt käyttämättä muilla bändeillä. Sitten kun Myrkkyharakka perustettiin, niin siitä lähti semmoinen flow päästä, että, että tähän mä voin laittaa mitä vaan. Että mulla ei mitään genre-rajoja tai mitään tommosia rajoja mun tekemisessä. Ja siitä se sitten lähti ja sen takia se syntyi aika nopeasti. Ja sitten ruvettiin soittaa bändinä heti perään näitä biisejä. No niin, siitä se ajatus sitten lähti. En mä tällä tehdä mitään. Noin. Tällainen sisääntulo tällä erää. Kyllä. Kyllä mä nyt vähän sain tuossa lisätietoa teistä. Yksi olennainen asia, mä ajattelin, että tulit näin rempseänä tähän studioon ja mä ajattelin, että tuosta edeltävästä, että onko se mania edelleen päällä, mutta sitten kun mä luin nuo taustatiedot, niin mä löysinkin syyn. Te olette kuulemma Suur-Kuopion alueelta. Kyllä, Suur-Kuopiota, eli Kuopio ja Siilijärvi. No, Mä mietinkin, että mitä tämä termistö kattaa, ja pitää niin sisällään. Tämän jälkeen ollaan päädytty tänne Itä-Savoon kaikki. Itä-Savoon kaikki. No miltä se on tuntunut olla täällä Itä-Savossa? No Tampere on helvetin hyvä kaupunki. Ei ole. Sen jälkeen kun tänne rantautui, niin ei ole tehnyt muuttaa minnekään. Täällä on kaikki musiikkihommat. Täällä on hyvä skene, niin kuin jos ajatellaan keikkapaikkoja, kulttuuria tällä tavalla. Niin. Että ei ole ollut ikävä Kuopio. No ei ole, en mä tiedä. Se on harvinaista. No Kuopiolla se ole ikävä Kuopio. En mä tiedä, kai se on jotenkin semmoinen yleinen, että ei sitä nyt synnynkaupungissa voi asua kuitenkaan. Okei, no tuohon pystyn kyllä allekirjoittamaan. Mutta tosiaan siis sanoit, että 22 vasta laitatte homman pyöriin, eli aika tuoreeltaan mennään. Joo, että siis nyt ihan 2 viikkoa sitten julkaistiin ensimmäinen demo. Savolaisittain lausuttuna Haratic Doctrine. Sallinetko avata tätä hieman? No tää on tämmönen tiivistys, että meinattiin aluksi tehdä täyspitkä, mutta sitten tiettyjä ongelmia, että en mä nyt lähde dissaamaan tätä julkaisua. Tämä on helvetin kova demo, mutta se on syystä demo. Joo. Se on raakaa, se on primitiivistä, se on semmoista materiaalia ja se on pääosin meikäläisen kynästä kaikki kappaleet. Sitten kun me ruvettiin niinku bändinä enemmän treenaamaan ja niinku tähän saatiin ylipäätänsä koko line-up, että siis vuosi bändin perustamisesta vasta saatiin niinku basisti lauleja bändiin, että tuli niinku koko line-up, että päästiin tekemään tämä. Ja nyt ollaan sitten ensi vuonna lähdössä studion nauhoittamaan täyspitkää. No niin. Ja tää on ettei nyt joku saa väärää kuvaa tästä niin sanotusti ammattistudion menemisestä, että me lähdettäisiin sinne korjaamaan virheitä tai silottelemaan soundia, niin tää on ihan väärä käsitys, että
tarkoituksena on mennä sinne sen takia, että meillä on tarkoituksena nauhoittaa mahdollisimman suuri osa levystä livenä sisään koko bändinä. Että siihen saisi niinku vangittua semmoisen live-keikka, bändienergiaa niinku sille levylle, että itse asiassa entistä raaempaa materiaalia on varmaan tulossa. Joo, kun tämä kuulostaa hyvin kiehtovalta konseptilta, että sillain on tiettyjä niin kuin virstaanpylväitä, mihin suuntaan voi vetää, mutta samaan aikaan myös itse haluatte vähän vetää poispäin siitä, ja sitten tulee tuommoinen litania mielenkiintoista raakaa nimenomaan adjektiiveja kuvailemaan sitä, että tästä niin kuin, sanotaanko, että tämä välittyy jo niin kuin tässä haastattelussa täydellisellä tavalla. Ei vaan niin kuin, mä odotan oikeasti enemmän kuin mielenkiinnolla, että minkälainen video sieltä kohta pamahtaa pyörimään ja ennen kaikkea, että minkälainen ääniraita. Joo, se on toi... Haluatko kertoa siitä vähän lisää? Se on Demon 4. kappale. Se on ehkä vähän hitaampi tempoinen kuin mitä muut kappaleet. Tehtiin ihan tätä uuden vuoden lähetystä varten tämä video. Ihan tätä varten. Kyllä. Nyt olette kuulkaas katsojat, te ketkä olette siellä linjoilla vielä tähän asti iltaa pysyneet, niin te olette kuulkaas arvokkaa hetki äärellä. Kyllä, maailman ensi-ilta. Maailman ensi-ilta. Sekin on saatu tähän lähetykseen. Jos ei tässä olla tämän päivän aikana koettu, kuulkaas jo itsessään ihan mahtavia keskusteluja ja hetkiä, niin pitihän se nyt yksi maailman ensi-ilta tähänkin vielä ympätä mukaan. Kyllä. No miten jännittääkö? Ootko kohta some huutaa? Ping, ping, ping. No me ollaan kaikki aika huonoja tuon somen kanssa. Sieltä ei löydy. Tässä muuten vinkki kaikille nuorille tuleville artisteille, jotka pelkäävät sitä vihakommenttia. Älkää menkö someen, niin ei tule mitään. Kato, pysyy pois. Mutta jos nyt puhutaan silleen, niin kuin, että minkälaisia tavoitteita, niin tuossa demosta olisi tosi hienoa, että saataisiin kasettijulkaisu. Se on teille tärkeää, että se olisi kasettimuodossa nimenomaan. Joo, se on mun mielestä paras formaatti demolle. Että kyllä se niinku edelleen underground black metallipiireissä, räppipiireissä tälleen, niin kasetti liikkuu edelleen. Että se on tietynlaiseen tavaraan, niin se on mun mielestä ihan oikea formaatti. Ja kyllähän se on autenttista. Ei siitä pääse mihinkään. Joo. Ja soundi on niinku oma maailmansa siinä, että kyllä. Että odotan, että kasetti tulee, sain itsekin juuri kasettipesän kuntoon tuolla kotopuolessa, niin ei mitään muuta kuin sitä väsäilemään. Mutta minkälaiset virstaanpylvät teillä sitten olisi sen tuleva albumin suhteen? Kuten sanoit, että se olisi tärkeää, että se päästäisiin livenä nimenomaan. Joo, meillä on studio jo mietittynä valmiiksi, missä me pystytään tämä visio toteuttamaan. Sekin on jo niin kuin plakkarissa. Joo, että tämähän riippuu ihan siitä, niin kuin, että saadaanko treenattua tarpeeksi. Pitäähän se olla bändi kovalla tasolla totta kai siinä. Kai. Keikat tulee, kun tulee. Että Ei ole nyt tällä hetkellä mitään vielä tiedossa. Ei ole. Kun mä tällä hetkellä niin kuin herätti jo mielenkiinnolla. Mutta siis silleen, että kyllä me keikkakunnossa sinänsä ollaan. Että jos vaikka YouTubesta käy katsomassa meidän kanavaa. No niin. Löytyy varmasti ihan sillä, että ei nimeä on muut käyttänyt, että kun YouTubeen kirjoittaa Myrkkyharakka, niin löytää kyllä meidän kanava. Niin siellä on myös treenisvetoja biiseistä ja sieltä saattaa löytää tulevankin levyn biiseistä jotain treenisvetoja. Ja nythän se on, kato, kunhan saadaan Lingonperi tästä oikein kunnolla liikkeelle, niin sieltä sitten saadaan rastia ruutuun vähän motivaattoria siitä, että saadaan ensin kunnolla reenattua ja sitten suoraan studioon, niin sekin pysyy siinä niin kuin muistutuslistalla. Kyllä. Niin, pitäisiköhän meillä pikkuhiljaa lähteä sitten sitä itse videota katsoa. Olisiko sulla tässä vielä terveisen paikat? Hamakare, rahehaim, knostiko ja shaitan. Ei muuta. Ei muuta. Sanotaanko näin, että emme tarvitse tulkkia tänään, koska olen itse jo tässä vaiheessa niin pihalla tästä valvomisesta, että minä ymmärsin kyllä täysin, että mitä sieltä tuli. Hei, seuraavana kuunnellaan, että miten se myrkkyharakka sieltä raakkuu. Lähdetään kuuntelemaan. Lähdetään kuuntelemaan. No niin, let's mennä.